musiikkilehden. Löytänette halutessanne kyseisen haastattelun vaivatta internetistä, sillä haastattelu oli tuona vuonna Inferon vuoden luetuin nettijuttu. Kuvailin Putin-omaisessa haastattelussa, kuinka uudella stamina pitkäsoitollamme on yhtyömme ääripäätä jälleen levitelty. Tiedättehän kehuskeluja näen tästä itse analysoida. Mutta lisäksi päädyin lausumaan samaisessa haastattelussa ääneen mielipiteeni modernista suomi-bile-rap-musiikista. Että miten slangihokemiin nojaavat elektroninen suomi-rap-tuotanto on liian usein halvan kuuloista, älyllisesti vähemmän haastavaa ja liiankin helppoa lapsellista. Ei suositeltavaa kasvavalle nuorisolle, tiedän, tyypillistä vanhan miehen jorinaa, mutta rehellinen mielipide kuitenkin. Lausahdukseeni tarttui yllättäen erään edesmenneen musiikkilehden nimeltä mainitsematon toimittaja. Hän kirjoitti omaan lehteensä tulisen kolumnin, jossa hän nimitti minua sanatarkasti tynnyrissä kasvaneeksi lemiläiseksi. Ja kertoi minun olevan mielipidettäni kanssa väärässä ja aivan yksin. Olenhan sentään pelkkä hevari, enkä ymmärrä suuresti suositun suomi-rap-musiikin kulttuurista yhtään mitään. Nyt rakkaat kuulijat, seuraa villakoiran ydin. Toimittajan jutusta sai käsityksen, että termit tynnyrissä kasvanut ja lemiläinen olisivat sekä synonyymejä että jotenkin negatiivisia ominaisuuksia. Kun katselen nyt edessäni olevaa yleisömerta ja kulttuuritoimittajan väkeä, en usko, että tynnyrissä tehty lemiläismusiikki olisi millään muotoa laadultaan huonoa. Päinvastoin. Joku on joskus todennut viisaasti, että yleisö äänestää kyllä jaloilla. Olemme etuoikeutettuja ja syvimmin kiitollisia teille, rakkaat ihmiset, sillä voimme maksaa musiikkitaiteellamme ja työllämme alkuvuoden vuokrat. Edesmenneen musiikkilehden nimeltä mainitsemattomalle toimittajalle antamastaan ammatti-inspiraatiosta ja tsempistä. Aiomme jatkaa lemiläisten tynnyrien hakkaamista vielä pitkään. Äänipäätä lemiläisille!